Helsinki, Hakaniemi, Viherniemen katu, vuosi 1945, kesäkuun 19. päivä. Huusin ensimmäisen kerran ja sitä jatkoin sitten teatterissa myöhemmin, sitä huutamista. Vanhemmat on, äiti on postissa töissä, oli, ja isä VR:llä, veturin kuljettaja. Ja sitten jos kerron tästä meidän suvusta, niin meidän suku jakautuu kahteen osaan. On tämä maallinen puoli ja sitten tämä hengellinen puoli. Ja mä kuulun tähän maalliseen puoleen, vaikka nyt olenkin hengen töissä, eli teatterissa töissä. Ja sitten tämä, ikävä kyllä vasta myöhemmin aloin tätä miettiä, että minkä takia musta on tullut näyttelijä, koska mä olen ollut lapsena niin arka ja ujo, että ihmettelen tätä ammatin valintaa. Mutta sitten tähän on varmaan niin sanotusti sukuvika, koska meillä oli sukua tuolla Karjalan puolella, jotka kun muuttivat paikkakuntaa, he perustivat aina uuden harrastajateatterin. Ja tämä suku on jatkanut toimintaansa täällä Tampereella tuolla, oliko se Pyynikin työväen teatteri? Eikö Pispalan työväen teatteri? Pispalan työväen teatteri, jossa oli Tommi Nousiainen ja hänen vaimonsa Lyydia Nousiainen ja heidän tyttärensä Toini Nousiainen näyttelivät siellä Pispalan työväen teatterissa. Ja nyt näin hidas älyisenä niin osaan yhdistää nämä kaksi, että sieltä se DNA varmaan on purru. Kun olin oppikoulun ensimmäisellä, ei lukion ensimmäisellä, niin silloin päätin pyrkiä teatterikouluun vuonna 1964 ja pääsin. Ja olin onnellinen, että oh jee, nyt se ura urkenee, mutta sieltä tuli pieni lappu mukaan, jossa luki, että täytyy korjata S-vika ennen kuin koulu alkaa. No minähän lähdin sitten tämän S-ni kanssa puheopettajalle, kysyi opettaja, että mikä vika? No S-vika. Jaha, se on niin pieni, että tuskin sitä huomaa, mutta korjataan se. Sitten sain paperit, että nyt vika on korjattu ja syksyllä menin aloittamaan koulua. Ja koulussa sanottiin, että et pääse, ei ole S-vika korjattu. Sitten sanoin, että jaha, nyt on koulusta, olen lähtenyt pois ja tuohon kouluun en päässyt. Niin sitten täytyy äkkiä mennä töihin, ja koska äitini oli valtion palveluksessa eli postissa töissä, niin äiti hommasi mun pojalleen työpaikan sieltä ja olin vuoden postissa, jonka jälkeen menin armeijaan, kävin armeijan Riihimäellä komppaniassa ja sitten sen jälkeen vuonna 1966 pyrin uudestaan ja siitä pääsin saman S-ni kanssa. Mutta jaa, sitten kun siellä oli vielä tämä, niin kuin teilläkin oli varmaan, että joulun aikana potkitaan pois lahjattomimmat. Jaa. Niin mä olin ihan varma, että nyt tämä poika lentää ulos toisen kerran. Mutta se kynnys ylitettiin. Ja koulu tuli käytyä, mutta mä luulen, että mä oon ensimmäisen vuoden ollut yhtä hiljainen kuin aikaisemminkin, että tuskin on paljon mitään siellä puhunut ja tehnyt, kun pakostiin jotain, mutta koulun pääsin käymään loppuun saakka. Jos olisin päässyt ensimmäisellä kerralla silloin 64, niin mä olisin ollut sitten Joken kanssa samalla, Turkan kanssa samalla ja Autiovuori ja Kinnunen ja näitä, tämä oikein kuuluisa kurssi. Olen sitä mieltä, että ne katsoi vaan sitä, että ei se ollut S-stä kiinni, vaan se oli lahjoista kiinni, että he aletaan heittää tuolta noita vähän huonompia pois, että käykö armeija ja tulkoot uudestaan yrittää. No toisaalta se oli hyvä, että sä sait nämä tämmöiset pakolliset niin kuin suoritettua siinä ennen. Ja kyllä, kyllä. Mitähän ne sun S-stä todella, niin no. Se suhisee aina siellä. Nämä on suurta mystiikkaa, mutta siihen aikaan hyvin monelle kävi niin. Joo. Että kun oli käynyt kouluakin jo jonkin verran, että ei nyt on jossain kirjaimessa sen verran vikaa. Joo. Sitten sieltä ensin, oliko meiltä neljä, jotka lensi, enkä mä ymmärtänyt yhtään, että minkä takia ne lensi, joo, koska minä en ainakaan nähnyt niitä, ne olisi niin paljon huonompia ollut. Joo, aivan. No mikä sitten sun oli ensimmäinen työpaikka? Ensimmäinen työpaikka oli sama kuin teillä.
Kotkan kaupungin teatteri. Siellä oltiin vuoteen 73, eli 4 kiinnityskautta. Ja meitä lähti teatterikoulusta sinne Timo Nissi, Mauri Saikkonen, Tapio Parkkinen ohjaaja ja Tapsan vaimo Maria Aro. Ja Lappeenrannasta tuli tumma pieni nainen Eija Grönberg, joka kantaa nykyisin nimeä Nousiainen. Eli sieltä alkoi sitten myös tämä elinikäinen kumppanuus. Ja alkoiko se heti kohta, kun te tapasitte vai kuinka se meni? Mä menin sinne Kotkaan. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä olin poissa kotona. Mä kävin teatterikoulunkin kotoonta käsin. Ja ajattelin, että nyt kun lähden Kotkaan, niin wow, nyt alkaa poikamiehen elämä. Ja me mentiin ensimmäisenä kiinnitysvuonna niin heti uutena vuotena Kihloihin. Ja sitten keväällä naimisiin. Siihen loppui poikamieselämä. Joo. Mutta sitten nämä kaksi ensimmäistä vuotta, ne oli kivoja. Oli se kaksi jälkimmäistäkin kivoja. Mutta nämä kaksi ensimmäistä vuotta oli se, että meillä oli tämä teatterikoulun ryhmä oli siellä. Mutta sitten siellä oli talousjohtajana Eino Kunnas, joka katteli vähän niitä meidän toimia ja sanoi, että ensimmäisen lähtee viirukassimies Ari Kallio, joka on tuolla radiossa dramaturgina, ja sitten lähtee Parkkisen klaani. No, siinä kävi niin, että Parkkinen ja Marja lähti jo 2 vuoden jälkeen pois. Ja sitten vielä kun mentiin tämä 2 vuotta eteenpäin, niin jouluna aina tuli, joulun jälkeen tuli, että ketkä jatkaa, kun silloin oli nämä kiinnitysajat, että ketkä jatkaa tässä teatterissa. No me mentiin sitten katsomaan sitä listaa siellä, mitä, täällä ei ole Timo ja minun nimeä ollenkaan. Että Timo Nissi ja minä olisi lennetty ulos sieltä ja Eija olisi jäänyt. No, mä menin sitten Kunnaksen luokse kysymään siinä, että mitäs tämä nyt on, että kun tämä, meillä on just syntynyt tytär Miia, ja täällä ei ole TV:tä ja täällä ei ole radioa, että kävelinkö minä tässä näin keskuskatua pitkin edestakaisin Miian kanssa ja Eija käy täällä töissä. Niin Eino sanoi, että tämä on helposti järjestetty, että Eijakin lähtee. No silloin sai Eijakin potkut sieltä, eli mä järjestin potkut myös Eijalle. Mutta kaipaan, kävi sitten ihan hyvin. Kävi hyvin, että kaipaan Kotkaan vieläkin. Että se teki, mä olen sitä miettinyt, että onko se siinä, että se oli ensimmäinen paikka, missä mä olin niin sanotusti itsenäinen, eli pois kotoa ja ensimmäinen työpaikka. Ja siellä oli kiva tehdä näiden tuttujen ja myös niiden, jotka sinne jäi, sillä nyt hyppään taas tänne takaisin. Kotkasta on lentänyt ulos aina hirveät määrät näyttelijöitä. Ja Olavi Ahonen vainaa sanoi muinoin, että Tampereelle voisi perustaa 3. teatterin niillä näyttelijöillä, jotka on potkittu pois Kotkasta. Ja vaikka kaikkea ei potkittu pois, niin joka tapauksessa hirveän moni on käynyt aloittamassa siellä. Kyllä, joo. Ja joo. Sieltä siirtynyt sitten taas. Etelä. Kyllä, joo. No sittenhän tuli hätä käteen, kun Eijakin minun ansiostani lensi ulos teatterista, niin että mihin nyt mennään. No minä soitin tänne Tampereen Työväen teatteriin, että olisiko siellä kiinnityksi, olisiko paikkoja vapaana vielä, niin siellä sanottiin, että ikävä kyllä kaikki paikat on täytetty. No sitten päätettiin, että no selvä, soitetaan Tampereen teatteriin. No, täältä tuli vastaus, että täällä olisi ainoastaan 1 miespaikka. Sitten juttelu teidän kanssa, että lähdetäänkö Tampereelle, kun täältä kumminkin lennettiin ulos, että siellä olisi vain paikka minulle. Niin Eija sanoi, että lähdetään. Ja sitten tultiin tänne. Se oli onnekasta. Se oli, joo. Ja Eija sai täällä töitä, se teki täällä ison TV-sarjan, oli Kallis kaupunki ja sitten oli myös Tampereen teatterin muutamissa jutuissa niin mukana. Oli mukana. Joo. Joo, kyllä. Hän vieraili. Kyllä, niin sanotusti, mutta joo. Mutta niin, kyllä. Joo, ja se oli mukavaa kautta kaikin tavoin. Niin oli. Ensimmäisen päivän muistan, kun tultiin, tai minä tulin teatterille.
aurinko paisto, kävelin sieltä torin puolelta ylös ja ensimmäisenä tulee Ritva Valkama siellä kädet levällään, että tervetuloa taloon. Ja sitten muistan myös ensimmäisen näytöksen. Se oli tätä Opalion timantti. Missä paikka sinne, muista ketä mä paikkasin siinä. Jotain kumminkin näitä rekkakuskeja. Joo. Sitten oli ensimmäinen näytös ja siellä lavalla tapahtui jotain ja kaikki jätkät putos. Niin sanottu alkoi nauramaan. Niin. Niin silloin huomasin, jes, olen tullut omieni joukkoon. Täällä ei ainakaan tosikoita ole. Joo, ei. Ei, meillä oli todella hyvä henkilökunta. Kyllä. Niin, kaikin tavoin. Oli hirvittävän mukava tehdä töitä. Joo, ja sä ehdit aika monessa näytelmässä kuitenkin olemaan mukana. Täällä on kaikkia tämmöisiä yksipäinen köysiä. Sillä aloitettiin. Sillä aloitettiin, niin, joo. Joo. Ja sitten mikä sitten oli? Sitten oli tuot Morinskäri. Siinähän sulla oli suuri. Siinä oltiin vastakkain, joo. Siinä oltiin vastakkain, joo. Sitten oli tuo Pinokkio. Nyt lapset ei saa kuunnella tätä näin, niin tässä noin, Pinokkia, kun tultiin lavalle, marssittiin siellä ja sitten Lahtisen Reiska oli voimamies. Sillä oli isot puntit kädessä näin, se tulee sieltä ja varmaan koululaisnäytöt on tämäkin, niin siellä kirkas pojan ääni kuuluu katsomossa, että hei, sun munas näkyy. Voi luoja. Koululaisnäytöksissä saattoi tapahtua aina silloin tällöin. Yhtä ja toista. Niitä oli aika paljon, niitä koululaisnäytäntöjä silloin. Kyllä, kyllä. Mutta sittenhän siellä oli semmoinen varteen otettava näytelmä kuin Ruusiköynnös sitten seuraavana vuonna. Joo, se oli. Eila Pennasen kirjan mukaan. Joo, kyllä, kyllä. Muistaakseni kirjailija kävi ensi illassa, oli mukana, joo, kävi katsomassa. Oli kyllä, eli Ossi Räikän ohjaus. Oli, Ossi Räikkä. Niin joo. Oli, joo. Joo, kyllä. Ja siihen se loppu. Ja tämäkin oli sillä, että kun me tultiin Tampereelle, niin minä ajattelin, että tässä näytellään eläkeikään saakka. Niin. Samoin oli Kotkassa, että tässä näytellään eläkeikään saakka, mutta Kotkan eläkepäivät katkas Eino Kunnas ja potkas meidät pois. Ja sitten Tampereelle taas tuli semmoinen pyyntö, josta ei voinut kieltäytyä. Sun veljes tuli tämmöisenä tiedustelijana, ratsasti paikalle, että olen tässä Kai Savolan juttu sillä, että miten on, että voisitko siirtyä Kansallisteatteriin. No sitten taas täytyi tehdä perheneuvottelu Eijan kanssa, että tässä nyt kävi niin, että olisi vaan minulle paikka, että mitä me tehdään. No, Eija sanoi, että mitäs siinä lähdetään kotikaupunkiin niin, takaisin. Se oli teidän molempia kotikaupunkia, sitä paitsi ja sukulalliset oli siellä. Kyllä, ja lapsenhoitajat olisi ollut siellä, koska aivan. Mikko syntyi täällä aivan sitten viime metreillä. Joo, totta. Ja niin kuin toi Jokisen Ahti tässä äsken kertoi juuri, kuinka hirveä määrä teillä oli näytöksiä Kansallisteatterissa näinä aikoina, niin niitähän oli. Niitä joo, oli kyllä Tampereellakin ja hirvittävät määrät, että silloin näyteltiin todella paljon. Mä muistan, että olisiko ollut että olisi ollut 5 eri näytelmää yhtä aikaa. Joo, ihan mahdollista. Ja sitten se oli niin, että totta kai sitten näytös välit venyy ja venyy ja venyy. Tässä iässä ei tulisi enää mitään. Siinä olisi väärät vaatteet ja väärät sanat ja ihan eri näytelmä, missä on. Aina täytyisi lukea varmuuden tuoksi teksti läpi, kun on 3 viikkoa melkein väliä. Niin. Mitä sä nyt puhut? Oli pari vuotta sellaista, että aamulla lähdet radioon, sitten kun radiosta tuut pois, menet teatteriharjoituksiin. Sitten kun menet teatteriharjoituksista, mutta et menekään kotiin, vaan lähdet televisioon ja sitten et lähde enää kotiin siinäkään välissä, vaan lähdet suoraan teatterille ja näytökseen. Ja sitten syöt kello 11. Niin. Jos olisi siinä välissä syönyt, niin Joo, kyllä, se on tuttua. Mutta kuule, tämän Kansallisteatterin uran ohessa, niin sä rupesit sitten aika paljon näyttelemään myöskin Tampereella, kun siellä tuli kaikki nämä kesäteatterit ja muut, sehän kuinka monta vuotta ja myöskin
niin te olitte Pyynikillä sitten. Tuliko se neljä tai viisi vuotta? Niin, kyllä. Kun ensi oli Pohjantähden. Ja sitten oli Tuntematon sotilas, missä sun veljes ei jaksanut näytellä koko kesää, niin. Vaan puoliksi, ja mä tulin sitten paikkaamaan. Joo, totta. Mutta Pohjantähdetkin meni jo kyllin paljon, ainakin 3 vuotta ne meni, jos ei enemmän. Joo. Ja Pohjantähden olla. Ja se oli sillä lailla, kun me on aina tehty niin, että kun me ollaan talvikausi töissä, Eijakin oli hirveästi silloin töissä, niin sitten päätettiin, että kesät mennään lasten ehdoilla. Että kesät vietetään lasten kanssa. Sitten Reima Jokinen tulee sinne ja sanoo, että tulisitko Pyynikin kesäteatteri? En tule. Mietis nyt vähän kummiskin, että sen ohjaa Kalle Holmberg. No se on toi Pohjantähti. Sulla olisi Halmeen rooli. Tulen. Niin. Niinpä. Se ratkaisi sen sitten. Joo, kyllä. Ja sitten siinä kävi vielä niin, että se ei ollut ainoa. Sitten tehtiin radioon ja siihen Halmeen rooli. Sitten Timo Koivusalo teki elokuvan, siihen Halmeen rooli. Ja arvaa, kuka toinen teki samat tyypit näissä kolmessa. No Esko mahdollisesti. Esko. Niin. Se oli kaikissa kanssa. Joo, kyllä. Kyllä. Mä muistan, että 2 kertaa olin Komediateatterissa, mutta mulla menee vuosiluvut nyt nykyisin, niin sikin sokin. Ja sitten Tampereen teatterissa oli toi Särkelä itte, jonka Tommi Auvinen ohjas. Ja sitten oli kuningasnäytelmä, mikä sen tuli? Viherjuuri teki sen, niin, mutta mikä se on? Tässä on tämä ikä, jolloin ei meinaa muistaa mitään. Kaikkien näiden ohessa olet ehtinyt tehdä myöskin melkoisesti elokuvia. Ja saanut niistä vielä, ei nyt ihan oskareita, mutta jusseja kuitenkin. Viskareita. Jusseja on tullut, että kuinka monta elokuvaa sä muistat tehneesi? Aika monta saattaa. Suuria rooleja vielä kaiken lisäksi. Mut kyllä mä oon ollut semmoisia tämmöisiäkin rooleja, että päivää näkemiin. Niin, ja sitten puhumattakaan siitä, että paljonko sä oot käynyt radiossa ja tämmöisissä, niin tuolla Helsingin kaupalla, niin oothan sä tehnyt ihan hirveästi siinäkin. Kaiken näköistä. Nyt voin pyytää anteeksi. Niin just. Kaiken tämän sä saat anteeksi. Mutta että miksi mä nyt sitten muista, että... Mitäs me muistellaan? Niin, mitäs me nyt muisteltaisiin, kun ei mitään muisteta. Mutta elokuvista muistetaan, että sä oot Härön kanssa tehnyt töitä. Joo. Mun piti olla jo yhdessä se Elina. Mikä Elina se nyt oli? Siinä mun piti olla semmoinen renki, joka sitten suosta nostaa lehmän ylös. Näkymätön Elina. Niin, mutta mulla oli silloin tämä lonkkaleikkaus. Niin, mä en pystynyt sitä, ei. Niin sanoin, että en mä pysty tekemään semmoisia. Että... Joo, se on ihan järkeä. Ja Klausin kanssa meillä alkoi ystävyys, meillä meni Mefisto. Klaus kävi katsomassa sen Mefiston ja sitten soitti mulle, että tuukko sä juttelemaan. Että hänellä olisi töitä. Niin siitä alkoi meidän yhteistyö. Ja Klaus, sen kanssa on hirvittävän kiva tehdä. Se on kyllä niin määrätietoinen, että sillä ei mene niin vaan läpi, että voisinko mä tehdä tästä tämmöisen, et voi, se ei sovi tähän. Mutta sitten taas saa ehdottaa hirveästi ja sitten sä sanoit, että joo, toi käy. Että ei ole semmoinen ohjaaja, että joka määrätietoisesti, että tuo joukoturkka. Niin, ne ajaa vaan sen oman asiansa läpi. Niin, kyllä se Joken kanssa oli kans tekemistä, voi kauheet. Mitäs sä oot Joken kanssa muuten tehnyt? Tuon presidentti Kekkosen. Aivan. Joo.
siinä oli tota, joo. Esitys, joo. Joo, se oli kyllä. Siinä on niin kuin, menisit junaan ja juna olisi matkalla Riihimäelle ja se koko ajan puhuu. Että nyt kato, siinä sä teet näin ja näin ja nyt tuossa sä teet noin ja noin ja noin. Sitten menee, niitä ohjeita tulee tuhansittain ja ne pitäisi muistaa. Eikö niitä pysty edes semmoista määrää ei pysty omaksumaan. Mutta niin hauskat harjoitusajat oli, että se oli niin hauskaa tehdä sen kanssa. Mutta osa armias sitten, kun tuli esitys, eikä tullutkaan niin hirvittävän loistavia arvosteluita. Hyvät kyllä, mutta ei ollut semmoiset, että joo, tämä on nyt maailman paras. Silloin alkoi syyllistäminen. Sä pelasit, sä hauhuit Kekkosen. Missä mä hauhuin? No etkä sä nähnyt, kun sun piti sanoa Kekkoselle näin, että wow! Mutta sä saatana, sä teetkin sen näin, wow! Niin ota selvää, että mikä se oli se ohje siinä sitten. Kyllä muistan yhdessä, nyt menee anekdootteihin tässä näitä esityksestä, kun huojon siitä, kuka perkele minä olen ja näin, että Jokke istuu. Oli ensimmäinen yleisö, istuu lattialla siellä Kansallisteatterissa ja sitten kun lähden puvun vaihtoon, niin mä näen, että Jokke tulee noin kauheita vauhtia pois sieltä katsomasta ja menen vaihtamaan äkkiä vaatteita. Ja sitten Jokke tulee, hyvä, jumalauta, hieno, sä oot loistava näyttelijä, perkele, sä oot hieno näyttelijä. Jos et sä ois noin hieno näyttelijä, niin sä et ois näytellyt noin päin persettä sitä ensimmäistä kohtausta. Sitten kun mä alkoi naurattaa, niin jokalla silmät moljahti ja se sanoi, että mä tulin vaan sanomaan, että toi poika, se voitti ensimmäisen vastustajansa, kun Joken poika nyrkkeili, silloin oli SM-kisat oli silloin. Joo, no mitä sä sanoisit jostakin ohjaajista, ketkä on sulla ollut hyvin mieluisia sun urallasi esimerkiksi? Heti jos lähtee teatterikoulusta, niin Tapio Parkkinen. Niin. Tapsan kanssa on tehty hirveän paljon kivoja juttuja ja jotenkin on huumorintaju menee samaan suuntaan ja paitsi sitten tuo Tapsan roolivalinta oli esimerkiksi tähän Kekkos-oopperaan aivan älytön. Sen piti Loirin tehdä se alun perin, mutta jostain syystä Loiri ei tehnyt, niin Tapsa soittaa minulle Hourupää, joka ei mukaan muista, että mä lensin koulusta ensimmäisen laulutunnin jälkeen. En ehtinyt muuta kuin avata sun, kiitos, seuraava. Lensin ulos ja sitten menet tekemään oopperaa, sitten lauluoopperaa, mutta luojan kiitos, se ei ollut oopperaa, se oli vaan kansanlauluja, joka oli sävelletty siihen, Panulla säveltänyt. Mutta sitten mä sanoin, että jos se tehdään niin, että minä en kuule orkesterista mitään, vaan joku soittaa yhdellä sormella sen melodian ja se tulee kuulokkeisiin ja mä saan harjoitella sitä kuukauden. Niin sitten. No sittenhän niin se tehtiin. Joo. Niin, että operaakin on tullut esitettyä. Operaa on tullut tehtyä, joo, mutta en saanut kiinnitystä. Mä koko ajan aina yritin sinne, että mä oon tehnyt yhden, voisitteko ottaa? Sä oot puhepuolella kuitenkin niin parempi. Sitten olin toisessa Tapsan oopperassa. Se teki tuonne Aleksanterin teatteriin Sevillian parturin. Ja soitti mulle, että tuuks sä oopperaan? Ai laulamaanko? Ei, mutta täällä on tämmönen, joka kommentoi aina asioita. Että tuut puhuu sinne väliin, no minä tulen sitten. Joo. Ja siellä mä ihailin niitä oopperalaulajia ja samoin kapellimestari ja sanon nyt tämä pieni poika. Kukahan se olisi ollut? Niin. Mikä? Frank. Just. Frank. Joo. Niin
siellä meni läpi, niin se alkaa sitten, kun oli opera mennyt läpi, mä kuuntelen ja sanon, että siinä noin ensimmäisessä näytöksessä sä tuut kaksi tahtia liian aikaisin sisään ja toi pikkasen noi viulut on vähän epävireessä. Ja herranjumala, kun meikäläinen ei kuule mitään, ei mitään eroa. Niin siinä sitten ihailin näitä oopperaat, vaikka mä olen rokkimies. Elviksestä lähtien rokkimies, niin nämä oopperat, niin ne ei mene minuun, mutta mä ihailen sitä taitoa, millä ne tekee, miten ne osaa iskut tulla sisään kaikki nämä, miten menee melodiat, vaikka toinen laulaa ihan toista vieressä. Niin siinä katsoin ihan vieressä, että oho, taitavia ovat. Klaus Härö, semmoinen, jos soittaja sanoo, että ois töitä, tulen. Joo. Ja sitten toinen kriitikkojen suosikkipoika, Timo Koivusalo. Niin, aivan oikein. Sä oot paljon tehnyt Joo, kyllä. Siitä voi olla kahta mieltä ja kumpikin saa olla oikeassa, koska musta tämä on semmoinen ala, että se kokemus, jonka sä koet, se on jokaisen ihmisen päänupissa, se ei ole missään siellä. Se on, vaikka sä minkä tekisit sinne teatterilavalle, niin se kokemus on siinä, että sä näet sit lavassa, se on täällä päässä, sun päässäsi. Toiset tykkää Timosta, toiset ei tykkää. Mutta siinä ei ole musta mitään, että tämä olisi oikea, tämä olisi väärin. Ei. Ja Timo on semmoinen ohjaaja, että se saa sen, minkä se haluaa. Siitä voidaan olla sitten taas mieltä, että se on ihan huono, mitä se tekee, tai se on hyvää, mitä se tekee. Mutta se on se, että siitä ei tule, että heitetään näin arpaa ja katsotaan, mitä tulee. Joo. Tässä on nämä kaksi ohjaajaa, mitkä on sitten... Onhan niitä kyllä, mutta ei ole sellaista, niin kuin, että niin kuin muinoin ennen, että oli Elvinlaineen porukka ja sitten oli Vitikan porukka kansallisessa. Ja ne ajat ovat olleet ja menneet. Ja sen huomaan, että teatterin mieltymyskin on ollut ja mennyt. Että on välillä nykyisin aika montakin sellaista teatteria. Elämystä, jonka et luojan kiitos on mukana. Niin täytyy myöntää, että on vanhan liiton ihmisiä. Niin. Tuleeko sun katteltua esityksiä? Ei niin paljon. Nyt tämä korona on tehnyt sen, että ei ole niin paljon. Yhteen aikaan me nähtiin täällä Tampereella enemmän kuin Helsingissä. Niin. Jotenkin tämä kahden vuoden rakkaus kaupunkina teatteriin on jäänyt. Niin se jäänyt. Tuli aika pysyväiseksi. Joo, kyllä. Joo, kyllä. Sitten vielä tämä toinen teatterirakkaus on Kotkaan. Niin kuin tuossa puhuttiinkin aikaisemmin, että se oli se ensimmäinen työpaikka ja ensimmäinen hetki teatterin tekemisessä. Joo. Niin siitä ei meinaa, että täytyy aina, silloin tälle me aina on käyty Kotkassa. Joo, samaan se meillä. On, se oli meidän ensimmäinen työpaikka Kotka, niin joo. Se on säilynyt niin kuin semmoisena, että kyllä. Oli kivaa. Joo. Joo. Joo, mutta eiköhän me nyt tässä oltu jo aika monipuolisesti käsitelty näitä sun töitäs, mutta filmejähän sä oot todella, ja se, että kuinka monta Jussi palkintoa sulla onkaan. Eihän niitä ole kuin se yksi. Mutta sä ollut ehdokkaana kuitenkin. Joo, sitten tuolta ulkomailta on tullut, mutta se on se aina sama, tämä sama elokuva. Se on vähän niin kuin juoksisit 100 metriä, niin saisit palkinnon sieltä maasta ja palkinnon tuolta maasta ja sä oot vaan kerran sen juossut. Postia papalle. Joo, kyllä. Joo, mutta nykyisin alkaa olla se, heitän tähän vielä loppukommentin. Semmoinen, että kynnys astua teatterin lavalle on noussut entisestään. Johtuen ehkä siitä, että kun alkaa ikää tulla ja alkaa nämä sanat niin sanotusti aina välillä hävitä, niin se oppimisvaihe, niin sitä alkaa pelätä entistä enemmän. Ja jos sitä pelkää, niin
siitä tulee kauhea kammotus. Ja kammotuksen kanssa ei ole kivaa elää. Ei, ei. Mutta me vältämme tätä kammotusta ja tuota... Silti koputamme joka teatterin oveen, että pom, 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 niin, olisiko että teitä? Olisiko mitään, ihan pientä. Joo. Joku pieni kevyt rooli. Olisi semmoinen, joka vaan makaisi ja myökyttelisi. Ja... Joo, aivan. No niin, ei mitään muuta kuin kiitokset sulle. Kiitos. Niin. Kiitos ja anteeksi.